Vitsi. Nyt vitsi. 3 miestä tuomittiin ja he saapuivat helvettiin. Siellä saatana sanoo heille, tervetuloa helvettiin. Kuulkaa tarkasti, olen muuttanut rangaistuskäytäntöäni. Nyt annan yksilöllisiä rangaistuksia. Joten sinä, ensimmäinen, kerro minulle, mistä pidit eniten maan päällä. Mies vastaa, naisista. Minua kiehtoivat naiset. Paholainen sanoo, sulkekaa hänet huoneeseen 1 ja antakaa hänelle 120 naista. Sitten hän kysyy toiselta, entä sinä, mistä pidit eniten maan päällä? Juomisesta. Minä pidin viinan juomisesta, kunnes olin ihan sekaisin. Paholainen sanoi, laittakaa hänet huoneeseen 2 ja antakaa hänelle paljon laatikoita täynnä olutta ja viinaa. Sitten 3, sinä, mistä pidit eniten maan päällä? Tupakoinnista. Minä pidin tupakoinnista. Laittakaa hänet huoneeseen 3 ja antakaa hänelle paljon laatikoita täynnä savukkeita. 100 vuoden kuluttua saatana palaa katsomaan, miten heillä menee. Hän avaa ensimmäisen miehen oven ja oli todella laihaa. Sydän pumppaa tosi kovaa, mutta mies oli onnellinen ja sanoo, tämä on ihanin ja nautinnollisin rangaistus, kiitos herra paholainen. Yllättynyt paholainen sanoo, antakaa hänelle 150 naista lisää. Hän avaa toisen miehen oven. Mies on lattialla umpihumalassa ja maksahajalla, mutta onnellinen. Ja sanoo, elämäni paras rangaistus. Paholainen korjaa häntä ja sanoo, pitäisi sanoa kuolemasi. Antakaa hänelle paljon lisää viinaa ja vahvempaa. Lopuksi hän avaa 3. miehen oven ja mies tulee ulos raivoissaan ja huutaa. Hittu saatana, annoit minulle tuhansia savukkeita, mutta et antanut tulta. Loppu. Pian seuraava vitsi, tilaa kanava.